kannattaa käydä töissä, kun sitten voi ostaa asioita. Eli antaudu oravan pyörään 8 tuntia päivässä, että sä voit ajaa bemarilla. Ei kannata kyseenalaistaa tätä järjestelmää, ei saa kyseenalaistaa, miksi joku on kiellettyä ja miksi joku ei ole. Pitää vaan mennä töihin. Et ei kuoleman jälkeen ole mitään ja elämällä ei ole muuta tarkoitusta kuin bemarien ostaminen. Pitää vaan mennä joka päivä töihin ja sitten ostaa bemareita. Sit siinä välissä kannattaa narkata tai ryypätä ihan vittusti, että jaksaa taas mennä töihin, että voi ostaa lisää bemareita. Todellisuutta ei voi paeta ikuisesti, mutta todellisuus on vaan, että pitää mennä töihin, pitää ostaa bemareita ja mennä töihin. Liittykää oravan pyörään, käykää joka päivä töissä, mee töihin! Tervetuloa Turrin uimarannalle. Niinku, tää on oikea paikka, tää on olemassa, siellä on laituri aivan selvästi. Tässä videossa on lopussa vittun eeppinen mysteeripaketti unboxing. Mulla ei itellä siis epäironisesti mitään hajoa, mitä sieltä paketista löytyy. Mutta eka, mulla on teille jotain eeppistä näytettävää. Meitsillä olisi tämmönen, saatatte tunnistaa tämän parilta videolta. Tää on Heikin vanha bemari. Tämähän ei siis teknisesti ottaen ole vielä mun, koska mä en ole maksanut tätä. Saatiin sovittua semmonen hinta, tommonen 2400 euroa, mikä on mun mielestä aika hyvä. Saatatte kysyä, että miksi vittussa tää on näin halpa, kun tässä on kuitenkin aika hyvää varustetta, että täällä on panoraamakattoikkunaa ja Alcantaraa penkkejä ja M-Sport-rattia ja M-Sport-listoja. Ensinnäkin, kattokaa näitä vittu vanteita. Ai että, ne on tosi hyvät. Kontti, se sanoi, että kontti on aina auki. Perus Bemari E91 vika, siellä on se johtosarja pullaan, aika helppo korjaa. Tähän pitää ostaa uutta takapuskuria. Täällähän oli, että toi putki oli niin kuin siitä puuttu pala. Mä en muista mikä vittu se syy oli, mutta siitä puuttu pala, jolloin tähän tuli ihan vittun törkeä semmonen musta läntti. Sitten tää niinku paisui ihan paskaksi. Tuli tämmönen akuutti hinnanalennus, kun Heikki peruutti tällä päin puuta. Eka käyn hommaan uuden takalampun, että väki takana näkee, kun mä vilkutan. Se olisi aika optimaalinen. Tän oikominen voi olla aika HC-paska, mutta tää on vaan tämmönen scuffed linttapeli. Kaikki niin kuin konehuoneen puolella JNE toimii ihan. Liikkuu eteenpäin, liikkuu taaksepäin, liikkuu jopa silleen kivasti sivuluisussa, jos haluu tehdä silleen. Kattokaa tätä vittu priimaa avainta. Täällä on tosiaan vittu priimaa kattoluukkuu. Nousee jonnekulmaan näin halutessa. Sit se näyttää vittu siistiltä täällä tulkoon, kun se on tolleen jonnekulmassa. Voi flexaa jonneille. Juu, siitä voi katsella sitten mimmien kanssa tähti taivasta. Joku kaunis päivä ja M-performance. Tosi performance. Tää on myös helvetin tontissa. Ihan vittun tontissa. Tällä on ihan hirveä tajaa hidastetöyssyihin, mut ehkä se haittaa, mut kuitenkin mennään seuraavaksi avaan sitä vittun mysteeripokettia. Meitä käy hakeen sen postissa. Tää on niinku Heikin oma maalaama. Tää on ihan vittun törkeäs kunnos nää. Tää no ei nyt ihan törkeäs, tää on niinku OK-tier, mutta on tää nyt, niinku tälle pitää tehdä jotain. Mä en tiedä, mä varmaan otan tän tulleen tyyliin carbon tapeit päälle. En oo varma. Saa nähdä kauan tää vittu ripulipaska kestää. Tässähän on ihan saatanasti kilsoja, mutta tässä on ihan hyvä moottori ja silleen, että varmaan toi vaihteisto sitten leipoo ekana. Mulla on vähän semmonen fiilis. No, tää mukiteline toimii, mutta E91 tyypilliseen tapaan, niin saatana. Se on oikeesti flex, jos E91 toimii kummakin mukitelineet. Täällä on tämmönen, mikä viilentää juoman. Kelatkaa, että tää maksaa vaan 200 euroa enemmän kuin mitä mä maksoin Gromista. Ja tää tulee olemaan mun kallein ajoneuvo, koska Volvo ja Mondeo kummatkin maksaa vähemmän kuin Gromi. Siinä on paketilla aika paljon kokoa. Mennään kattoo meille, mitä toi on syönyt. Kannattaa pysyä videossa, koska sen jälkeen, kun me ollaan avattu tää paketti, Santtu tulee testaamaan bemaria. Yksi päivä semmonen kauppa kuin Playback Kamestore kysyi, että haluanko mä jotain random tavaraa. Eli mä en oo maksanut mitään näistä tavaroista. Niiltä siis saa tosi halvalla pelejä, niinku käytettyjä pelejä. Kun mä sanon halvalla, mä oikeesti tarkoitan, että halvalla. Esimerkiksi The Witcher 3 Pleikka 4:lle maksaa 5 euroa, Fallout 4 maksaa 6 euroa. No joo, menkää niiden nettisivuille katsomaan, mitä siellä on. Löytyy deskistä linkki. Ja käyttämällä koodia JUSU10 sieltä saa 10% alennusta. Ja niillä voi myös myydä pelikonsoleita ja käytettyjä pelejä. Meitsi sai Super Mario Odysseyn. Harmi vaan, että meitsi ennakkotilasta ennen launchia, mutta mä voin kyllä donaa tän
jollekulle, jolla on Nintendo Switch ja jolla on Mario Odyssey. Odyssey on 5/5 peli. Kenties yksi parhaista peleistä, mitä on ikinä tehty. 5/5. Sitten meillä on lisää Mars Gaming shittiä. Täällä on Mars Gaming kuulokkeet. Sitten kun 100 000 tilaajaa, Jusu menee parturiin. Ei päivääkään ennen sitä. On mahdollista, että me vitu ikin parturiin. Miettikää siitä. Ne näyttää tältä. Ne voi laittaa päähän. Vittu, nää on kyllä pehmeät. Nää on aika 5/5 pehmeät, kun täältä saa gaming mikin tähän kanssa. Nää kuulokkeet on tosi mukavat päässä ja tekee about mitä kuulokkeiden pitäisikin tehdä. Lisäksi niissä on siistit RGB-efektit. 4/5. Hei, tää on itse asiassa ihan vittu hyvä. Mä saatiin mun Switchille kantokotelo. Tää on oikeesti 5/5. Tämmönen kantokotelo, johon voi pistää Switchin ja jonkin verran pelejä. 5/5. Sitten viimeisenä täältä löytyy Mars Gaming kaiuttimet. Mä näyttää tältä. Mielenkiintoista. Nää on aika pienet. Hyvin yksinkertainen. Tänne pistää 2 johtoa. Nää kaierit oli vähän me. Mä en edes tiedä tekeks toi Subbari mitään. Mut toisaalta näissä on radio, auksi ja bluetooth. Ja nää toimii pelkästään USB-virralla. Eli nää vois ottaa jonkun varavirtapankin kanssa vaikka metikköön tai mökille. 3/5. Sitten kun tää pääsee 3 000, niin toi turbo rupee pyöriä. Ja sit tää vaan vittu menee. Se vaan vetää sut penkkeihin kiinni. Joo, nää noista kunnon rallipenkit muuten varmaan pysyt tässä. Mähän nää katto ikkuna on kyllä yksi semmonen ominaisuus, mitä mä oon itekin halunnut pitkä auto. Sitten tää katto on joku pari senttiä matalampi sen takia, että tässä on toi panoraama kattoikkuna. Nyt haittaaks jos tää on pari senttiä matalempi? No ei. Ei, mä kans mietin sitä, ettei se varmaan haittaa. Se on just parempi, sit tää menee mutkiin paremmin kuin painoon alempana. Tää auton pohja, mä katsoin, että tää on tosi matala. Tuossa äsken, kun sä tulit tähän pihalle. Tää on madallettu, mutta tässä on säädettävä alusta tuon takakontista pystyy nostamaan tätä ympärä. Noni. Holy shit. Siis tää lähtee kyllä ihan hyvin niin loppujen lopuksi. Tää ääni, mikä kuuluu tällä sisällä, niin se ei oo todellakaan mikään kova. Meillä on toi kattoikkuna kai vähän auki. Vielä vähän loppusanoja tästä Bemarista. Tää on tosiaan E91320D, jossa on M47-moottori. EGR ja DPF on poistettu, ja tässä saattaa myös olla joku halpa ohjelma, mutta siitä ei ole kuitteja olemassa. Teho on semmoset 190-200 heppaa. Se on ehkä aika vähän, mutta mulle riittää se, että on enemmän tehoa kuin mun edellisessä autossa. Mä jotenkin tykkään tosi paljon siitä, miten toi kiisselimoottori lähtee. Sit kun kierrokset nousee sinne 3,5 tonniin, niin tää vaan rupee vetään ihan homona ja vetää sut sinne penkkiin kiinni. Ainoa miinus, että tässä on aika vanha toi automaattivaihteisto, se ei oo ehkä mikään maailman nopein, et sit kun sä painat kaasun pohjaan, se miettii pari sekuntia ennen kuin se vaihtaa vaihteen pienemmälle ja rupee lähtemään. Mutta on se silti huomattavasti parempi kuin jossain samanikäisessä Mondeos tai jopa ihan uusissakin halppisautoissa. Tää auto ei myöskään oo kovin ahnas menoveden hörppiä, keskikulutus on semmonen 6,6 litraa satasella, mut jos täällä ajaa esimerkiksi tason 80 vakkari päällä, se kulutus voi olla jopa niin vähän kuin 3-4 litraa satasella. Tässä autossa on myös yksi mahtava ominaisuus, mikä mun pitää näyttää teille, kun täällä on tämmönen nappi. Externe audioquelle eingeschaltet. Jep, kiitos tästä. Mun mielestä kaikkien autojen pitäisi puhua sitä kieltä, mistä maasta ne on. Et Enduaalo olisi japanilainen auto, joka puhuu mulle japania. Nyt mennään hakemaan pojat jäätelyä.